Katsopaapas. Nyt tuli... Jes. Täältä tuli joo. Olisi kiva, jos voisitte soittaa jonkun biisin 30 vuotta sitten valmistuneille emäntäkoululaisille. Kiittää emännät. Tuota. Ei ainakaan seuraava biisi ole Krematorio. Seuraava biisi. Hei, seuraava biisi on oikeesti, kun emännät vois tulla tanssimaan. Tää on rytmimusiikkia. Rakastamme emäntiä. Emännät tekee erittäin hyvää ruokaa ja emännät vois kyllä tulla jotain juttelemaan tähän mikkiin. Kuka emäntien semmonen liideri, niin vois puhua jonkun emäntien puheen tästä. Hei, emäntä puhumaan tänne. Joo. Puhu Korpilahdelle, emäntä. No mitä ihmettä voi emäntä puhua Korpilahdelle muuta kuin nauttikaa elämästä ja tästä päivästä. Tää on ihanaa tää elämä. Ja ne ihmiset teidän vieressä, rakastakaa niitä ja tanssikaa niiden kanssa ja ottakaa kädestä kiinni ja sanokaa, että sä oot ihana tyyppi. Kiitos. Aplodeja emännille! Nyt sotaan rytmimusaa.
pimeänä. Lisää naiskaunetta Korpilahdella. Kiitoksia naiset! Naiset, te elämän tuojat! Kiitoksia teille! Mutta jatkakaa toki tanssilattialla psykohaukan tahtiin. Korpilahdessa on vielä toivo. Hei, nyt soitetaan twistiä melkein. Jees. Jatkaako Korpilahti tanssia? Totta kai se jatkaa.